No niin, pari yötä takana täällä Disneylandin matkaparkissa. Täällä on tavallaan ihan ok, täällä on tämmöset katetut parkkipaikat. Täällä hippasen rauhoitan, että tää samaan aikaan tehdään niin kuin lisää tätä parkkipaikkasysteemiä. Eli tulee tommonen katos, missä on aurinkokennot tuossa ylhäällä. Ja pojat täällä niin kuin ennen 8 aloittaa hommat, niin täällä on tämmönen herätys sitten. Herätys aamulla talon puolesta, ei tarvi ainakaan myöhästyä tuota puistosta. Ja hintaahan tää on tästä vaatimatta 45 euroa yö. Hintaan sisältyy parkkiruutu. Ja eikä hirveästi muuta. Tässä vieressä on tuonne huoltorakennus, missä toki on niin kuin suihkuu ja vessaa, mutta sielläkin on lappu, että se voisi vaan niin kuin bussikuskeille. Toki siellä nyt sitten tuli itsekin käytyä. Mutta hirveän huonosti on niin kuin mitään opasteita ylipäätään, että mikä kuuluu hommaa ja mikä on mahdollista. Mutta ei pitäisi oikeastaan muuta vaihtoehtoja oo. Tästä on semmonen kilometrin verran ehkä kävelyä tuonne puistoon loppupelissä sitten. Että lähimainkaan tässä ei ole mitään muita paikkoja. Semmonen hölmöhomma tässä on, että joka yöksi tai päiväksi pitää tuo parkki maksaa erikseen. Ei kerralla ei voinut maksaa useammaksi päiväksi, vaan se pitää niin kuin joka aamu sitten kipittää tuonne puoli kilometriä tuonne puoleen väliin matkaa maksamaan se ja sitten taas puoli kilometriä takaisin. Eli sinne kilometrin aamulenkki tulee tähän aamuun ennen kuin pääsee lähtemään tuonne Disney-parkkiin. Mutta näillä mennään. Päiväretki Pariisin keskustaan. Tänne tuommoinen 25 euron turistilippu, niin saa päivän suihkiin julkisen liikenteellä, niin paljon kuin siellä sijaitää, niin tullaan vähän pallistelemaan nämä perusnähtävyydet täältä. Tiemukaaret ja Eiffeltornit ja mikä nyt vastaan tuleekin. Toivottavasti myös joku hyvä kahvila löytyisi. No niin, tää päivä vietettiin Pariisissa. Tosiaan niin kuin suunniteltiin, niin otettiin juna tosta, otettiin noista päivän liput per nenä. Se oli muistaakseni vähän vajaa 25 euroa per henki, eli 100 setti. Saatiin liput, millä pystyi pöristelemään sitten Pariisin kaikilla julkisilla kulkuvälineillä koko niin kuin tällä alueella. Tämähän on tää viimeinen vyöhyke, tää, missä tää Disneyland on. Ja täältä sitten pöristeltiin keskustaa ja käytiin siellä sitten pungaamassa erinäköisiä juttuja, mitä oli vähän jokaiselle mielessä, että nuori tytär halusi nähdä semmoisen kahvilan, mikä on jonkun TV-sarjan tämmöinen, tai mistä joku TV-sarjan tavalla idea syntynyt, niin käytiin sen kahvilla pongaa, sieltä otettiin kahvet ja croissantit, oli oikein jees, vähän siellä sivumalla Pariisissa. Ei olisi tullut muuten kyllä sinne asti lähettyä, eli olisi ollut tämmöinen selkeä kohde, mutta se oli ihan hyvä homma, että käytiin katsoa siellä ja sitten tosiaan palattiin siellä vähän keskustan läheisyyteen Eiffeltornille ja hypättiin sitten tämmöiseen hop-off, vai mitä nämä onkaan, tämmöiset bussit. Ja siinä kyllä on yhdistelmä lippu, että kuuluu tämä bussiajelu ja sitten myös tämä jokiristeily. Niin mehän pöristeltiin bussilla ensin vähän matkaa ja sitten hypättiin pois siellä, mistä pääsi laivaan ja sitten tehtiin pieni laivaristeily ja sitten taas jatkettiin bussimatkaa ja sitten hypättiin bussista pois ja käytiin katsoa vähän Louvren taidemuseolla niitä tavallaan sitä kattoikkunaa, mikä on se kuuluisa tämmöinen pyramidin mallinen lasihässäkkä, että sinänsä ei niin kuin taidemuseoon menty, se jää johonkin toiseen reissuun, mutta käytiin kuitenkin paikka tsekkaamassa ja sitten niin siitä läheltä löydettiin kiva pieni ranskalainen ravintola ja siellä käytiin syömässä vähän kukkoa viinissä ja sen semmoista ja oli oikein loistava palvelu ja hyvää ruokaa ja se tuli kyllä niin kuin hyvään ajankohtaan ja siitä sitten täydellä mahalla junalla takaisin tänne Disneyparkin suuntaan ja tässä nyt ollaan vielä tämä ensi yö, kun kerta ollaan maksettu tämä pysäköinti taas 45 euroa
tälle päivälle ja vuorokaudelle, että se on periaatteessa huomisen aamuun 8 asti se pysäköinti, niin aamuun sitten käydään vielä tuossa pesulla ja lähdetään pöristelemään ja toivotaan, että tämä meidän hupiakkukin latautuu nyt sitten, kun lähdetään liikkeelle, että nythän menee täällä oikein valo eikä muuta, että meillä on yksi tämmöinen patterivalaisen tuolla katossa ja sen verran niin kuin valoa tulee ja toki näissä parkkipaikan katoksissa on myös valot, että vähän kun raottaa noita kattoikkunan verhoja ja sun muita, niin sieltä saa kyllä valoa sen verran, että tässä pärjäillään, että ei mitään hätää silleen. Mutta tosiaan se toinen hupiakku on kyllä melko pakollinen hankinta, jos meinaa yhtään pidempään aikaa olla tälleen vähän niin kuin puskaparkkiolosuhteessa, että auto ei liiku ja verkkovirran päässä ei olla, niin se ollaan nyt huomattu. Että me pelättiin, kun me lähdettiin reissuun, että meillä olisi kaasun riittävyyden kanssa ongelmaa ja sitä vähän tuskaili, että miten näillä Suomi-pullo nyt pärjää, että pitääkö hommata semmoinen tankattava tankkipullo. Mutta katsoin, että meillä on 2 täyttä pulloa kaasua, kun lähdettiin reissuun ja eihän me nyt ole juurikaan mennyt tuosta ensimmäisestä pullosta puoltakaan vielä, että en usko, että joudutaan edes vaihtaa pulloa, että varmaan yhdellä pullolla pärjätään koko reissu, kun me ei tässä nyt yritetty kokkailla autossa, että pääsee se menee tuohon niin kuin lämmitykseen ja jääkaapin päällä pitämiseen ja sen verran viileä keli kuitenkin yöllä ja tolleen, että se jääkaappi ei hirveästi vie sitä kaasua, että mä en usko, että se on niin kuin mikään ongelma. Ja nyt tietysti lämmitystäkään ei voida käyttää, kun ei tuo puhalin toimi, kun ei ole sitä sähköä sit siihen. Niin. Eiköhän meillä kaasu piisaa kyllä. Mutta joo, nyt vaan tästä käydään nukkumaan ja aamulla sitten lähdetään paluumatkalle. Ei ehkä ihan suorita reittiä, että vähän kierrellään ja kaarellaan ja katsellaan maisemia, mutta yritetään nyt kuitenkin päästä pois tätä Ranskan alueelta tällä tankillisella dieselillä, mitä meillä on vielä jäljellä, koska täällä ei tosiaan huoltoasemilta ei. Tai huoltoasemilta ei ole auki. Tai jos on auki, niin sitten siellä ei ole kaikkea polttoaineita valikoimassa. Että ilmeisesti se liittyy johonkin tämmöiseen logistiikka-alan lakkoon tai johonkin tämmöiseen, että noi tankkiautot ei sitten liiku. En tiedä tarkemmin, ei oikein Ranskaa niin kuin ymmärrä, että mitä noissa lapuissa lukee. Olisi ehkä tietysti vaan sen tulkatakin, mitä tai katsoa Google Translatorilla, mutta tosiaan noissa mittareissa on huppuja päällä ja lappuja, ettei ole käytössä ja huoltoasematkin on ihan suljetun olosia ja kiinni, että ei oikein polttoaine tarjolla, että onneksi tämä nyt pongattiin niin kuin etukäteen tämmöinen juttu. Olisikohan se ollut jossain moottoriturpien, eli tuon Rallu ja Sannan live-lähetyksessä ohimenneen joku mainitsi, että Ranskassa saattaa tämmöinen ongelma olla ja sille osattiin tähän varautua. Et kiitoksia vaan kanssakaravaanille tämmöistä vinkistä, että tämä tosiaan ongelma on todellinen täällä Ranskassa.